Oikein hyvää keskiviikkoa kaikkia. Täällä on Karoliina. Moro moro. Mä laitoin... Koutsi täällä. Koutsi. Urheiluvalmennus Karoliina Hievonen. Mä laitan linkit alas. Mutta laitan Karolle viestiä vähän pari päivää sitten, että hei, mä haluan treenata. Nyt me ollaan treenaamassa ja mä oon hapoilla. Kannattiks tulla? Kerro, mitä me treenattiin tänään. Nyt me treenattiin keskivartaloa, hallintaa ja lantion käyttöä ja kestovoimaa. Mm. Kestovoimaa keskivartaloon, pakaroihin ja ihanasti sit aina ensiksi tehtiin vatsat. Mm. Ensiksi tehtiin kyljet, sit selkä, sit vatsat. Vatsoja aina tietysti vähän enemmän. Mm-hmm. Ne on aika tärkeä tossa kepparihommassa ja sit lopuksi aina hapotettiin vähän jalkoihin. Ja sit kun Aadalla on sillä tavalla, että toinen jalka on heikompi, niin tehtiin semmosia jalkaliikkejä, missä ei pysty aina auttaa toiselle jalalle, eli tehtiin niin kuin eristävästi molemmille jaloille. Tässä saa tulla veremaku suhun, 3 enää, tai huippaa, 2 enää. Ja viimeinen. Mä oon setti. Ne, ketkä tietää, niin mulla on oikea aika heikompi, mutta me tehtiin, mä oon hapoilla. Elikkä ollaan onnistuttu. Ollaan. Mihin me mennään seuraavaksi? Nyt seuraavaksi mennään mäkeen, ja siellä treenataan päkiän käyttöä. Mm-hmm. Ja nopeet voimantuottoa, eli semmoista pikavoimaa. Mm. Ja sit kylläkin hapotetaan myös siellä, ettei riitä pelkästään nyt se nopeushomma. Kalo ei siis tiedä keppoista yhtään mitään. Se kävi vaan instassa ja koitti perehtyä, mitä me tarvitaan. Vaikuttaa todella hyvältä. No niin, jes. Sit katsotaan, miten katsoo kisoissa. Jep. Sit se, että se näkee sit. Välitankkaus tehty ja kohta lähdetään treenaamaan. Joo, ja toi on tosi tärkeetä. Että noi välitankkaukset, sä tarvit energiaa seuraavaa, että sä pystyt tehdä sen tarpeeksi hyvin. Mm. Ja voimatreenissä on aina se, että ei kannata vajoilla hiilareilla tehdä. Ei. Ja sit joku tommonen piltti on ihan loistava, kun siinä ei tuu täyteen. Ei. Et jaksaa kyllä pomppia. Oleks kevyt? Niin. Sen huomasi tanssistakin syksyllä, ei keväällä. Niin. Mulla loppuu ennenkin jossain kohtaa. Niin, siellä pitää välillä vähän tankata. Vähän tankata. Mut Aada, sulla on ihan loistava kehonhallinta. Kiitos. Ja nyt me mennään tekee sitä mäkeä ja mä luulen, että se menee aika loistavasti ainakin videoiden perusteella aika ketterät ja nopeat jalat. Niin, jatketaan treeniä. Ei, yes. Me sanotaan, ei kipu ei hyötyy, mutta nykyään ei, jos ei treeni, niin ei hyöty. Niinpä. Ja kipu on ihanaa. On. Oikeanlainen. Niinpä. Hyvää työtä, Ada. Kiitos. Hienosti meni, 1,5 tuntia sykittiin. Ja nyt teen kotona. Niin. Ja me nähdään pian. Niinpä, hengissä ollaan. Mä heitän Karon nettisivu tonne alas. Karo myös opettaa tanssia. Mä oon tansseissa. Mukana siellä on breikkiä, hiphopia, streetiä, nykytanssia, showta ja... Juu. Mitäs kaikkea siellä on? Kaikki hyvin lajei. Niin täällä on Kaisiossa. Niin tuu tsekkaa nettisivut. Niin tuu mukaan. Yes. Mut nyt mä lähden kotiin. Joo, sä oot ansainnut hyvän ruoan. Hyvä ruoka. Kiitos! Moikka! Nähdään taas! Oikein hyvää tästä kaikille! Ja eilen tosiaan olin Karoliina Hievasen kanssa treenaamassa. Ja mä sain semmosen treeniohjelman, tai käytin läpi mun treenit. Silleen kevyesti molemmat. Sitten tuli 2 semmoista mäkitreeni. Ja sitten tuli tämmönen lihaskuntatreeni. Niin mä alan tekemään niitä tälleen viikoittain. Mä oikeastaan laitan siis ihan Karoliinan viestiä, että
mä haluaisin nyt jotain tukemaan tätä mun keppalihakastusta, niin käyn mulle suunnitteli tollasen. Ja mä oon hyvin iloinen, mä oon pitkään pohtinut tämmöseen satsausta ja nyt mä satsin tähän. Joten nyt vaan innolla treenaamaan. Tänään kuitenkin on vaan aerobinen päivä. Eli mä käyn juoksemassa, mä veikkaan, mä heitän jonkun 5-6 kilsan lenkin. Ja jos tuntuu, että on tosi hyvä potku jaloissa, niin sit vähän pidempää. Mutta se riippuu ihan nyt potkusta jaloissa, että ei ole sitä mitään, sitä mitään määrää, mitä kuuluu juosta, vaan mennään vähän mutu tuntumalla, sillä lauantaina kisataan, niin ei ole jälkeen heittää itseään hukkaan. Mun allergialääkkeet loppuivat, mä oon ihan tukossa vähän. Mutta tällä on pakko mennä. Tänään on sellainen päivä, että mä lähden katsoa itselleni omaa vlogikameraa. Mä oon nyt vlogannut tämän viikon Nellin Canon G7 ja oon miettinyt, että oon itse samanlaisen. Nyt mä lähden katsomaan kaupoista, että mitäs kivaa sieltä löytyis. Nimeltään mä oon todennut tänne, että tää on oikeesti mun juttu, tai mä tykkään tästä. Ja mä tarvin tähän tämmösen kevyen pienen kameran. Mä oon ennen kuvannut mun videoita siis ihan jäykkärillä, mutta se oli ihan tönkkö ja hidas ja iso, niin odotan, että pääsen tähän vauhtiin enemmän. BTV, työfakta, tärkeällä mun lemppari radiokanava on Yle X, ja varsinkin Yle X:n iltapäivää, PPP, poikelus, Pehkonen ja Parikka, solta kuuntelen älyttömän paljon. Tasapainoittelin muuten äsken näiden päällä tätä kameraa, koska ei ole kameraa tässä. Ensimmäiseen kauppaan saavuttu ja let's go, katsotaan millainen kameravalikoima on ja mitä hintaa mulle tarjotaan. Hupsiis! Siellä lähti kamera mukaan. Täytyy muuten sanoa, mä tykkään se veikkakauppa.comista, mutta mä menin sinne silleen, että hei, et myykää mulle asiaa, että kertokaa miksi mun pitäisi ostaa kalliimpi versio tästä. Niin myyjä oli vaan, että ei kannata ostaa kalliimpaa versioa. Jotenkin mä olin ostohusti jalassa, en mä sanonut mitään myymistä tai silleen, että jos menen sinne silleen, että hei mä haluan käyttää rahaa, niin myykää mulle tuotteita, mulle ei myyty. Mutta nyt mulla on oma tällainen, joten I'm very, very happy for this. Joo, kello alkaa olla vähän vai 5. Ja nyt on käyty myllyssä. Tämä ikinä asia, mitä ostin, oli äitille syntymäpäivälahja. Äiti, mulla on lavatainen synttärit. Se on itse jossain konsertissa ja mä oon itse kilpailemassa poriderpeillä. Mä ajattelin jättää tän aamulla sille pakettiin. Mä oon aika vähän ostanut vanhemmille synttärilahjoja, mutta nyt mä sattumisin keksintän. Mä toivon, että se pitää tätä tuoksusta. Ja sitten ostin vielä itselleni naamanpesuaineen Kliniikuin. En ole ennen käyttänyt testiin tämä. Nyt vois mennä kotiin syödä päivällisen, jonka jälkeen lähdetään vähän hölkälle. Siis joskus on ihan superkiva pukeutua välillä johonkin ihan muuhun kuin urheiluvaatteisiin. Tekee nykyään aivan liian harvoin. Onko se päiköillä? Onko se päiköillä? Tulin mä herättää sut päiväunilla. Oh, semilaiska ilta ollut, mutta nyt lähdetään juoksemaan. Mä vaihdoin lenkkivaatteet päälle. Ja mä lähden hakemaan pyörää ja pyörään takaisin. Ja kamera jää tänne, koska kamera taskussa on ihan perisee sitä juosta. Tadaa! Tänään testataan tää Kliniikuin kasvinpesuaine. Oikein hyvää perjantaita. Mä oon tässä kotolta lähdössä justiinsa käymään etsivien luona. Eli nuorisotyön etsivien. Ne auttaa, jos sulle koulupaikka tai työpaikkaa. Mä laitoin nyt viestiä ennen kesäleirejä, että hei, mulla on tämmöinen problema, mä en tiedä mitä teen. Ja nyt mä menen tapailittoon sen kerran. Ja tää on aika kiire päivä. On paljon tekemistä. Pitää siivota paljon, pitää pakata. Sitten jälkeen mulla on terapia. Ja sitten illalla pitää mennä suhteen yleisreissuja, joten mä sain äsken puhelun, niin mä sain töitä! Mä oon niin iloinen! Mä siis, oi vitsi! Mä sain töitä! Ihan hirveä kiirepäivä, ehtis tälle yhtään hihuloida ja hyppi ilosta, mut vitsi! Mä sain töitä! Hullu päivä paikan jakoa! Ja tänään on hullu päivä! Mä ostin nyt oman Canon G7X Mark 2. Ja se on hyvät ihmiset tässä. My new camera. Teitä ajatellen hankittu, tai oikeastaan itseäni ajatellen hankittu, mutta myös teitä.
tykkään tehdä näitä videoita. Toivottavasti jos tykkään katsoa näitä videoita, niin mä aion myös jatkaa näiden videoiden tekemistä. Eli mä vaan helpotan omaa duunia sillä, että mä keksin uuden kameran. Mutta siis Nellin kamera ei oikeastaan käynyt yhtään mitään. Nellin kamera vaan siirtyy Nellille ja mä ostin vähän myös vähän niinku samanlaisen. Joten nyt erotetaan ainakin hetkeksi Nellin ja mun kamerat tällä käsijutulla, mitä Nellillä ei. Koko ajan kun tästä hirveä tekeminen, koko ajan pitää tehdä koko ajan jotain, mutta mun keho oli niin väsy, mä nukuin oikeesti tunnin päikkärit missinkaan tossa sohvalla. Ja nyt mä oikeastaan jätän mun huoneen siivymisen tähän ja vien vaan tavallaan tästä ylös nää leitavat, mikä on jäänyt tähän ja meni roimaan auto ja sit lähden. Joskus tälleen illalla sit jäi pienet venyttelyt, mutta ainakin on levätty. Tehnyt työtä oikein siis silleen niinku tuntitolkulla saadakseni yhden purkin täyteen ja nyt tuli tyylin puolesta tunnissa yksi. Joo. Mä oon nykyään tämmönen kassialma oikeesti. Mä alan lähteä kans. Sillä missä pitää tossa ilta lähe. Ketkä mua vähänkin enemmän tuntee, niin tietää, että mamma on mun maailman paras ystävä. Mamma on taikein ihminen. Ja nyt pitää mennä katsoa työuutiset mammalle. Ja myös koska on kilpailuviikonloppu, niin mä en keikä hirveästi käymään täällä. Niin tänään tässä välissä tänne, koska mamma best. No mutta hei! No, no, mitä pikkuhinkaa? Ei mitään. Ei, tää on kyllä tämä talvi tässä, mutta... Mitä kertoo plus 20? Kuinka suklaata syötyä? Olen puolet syönyt. Vähän hitaasti, mutta ehkä varmasti. Aina sitä yhtä sunnuntaita. Yhtä sunnuntaita voi... Hei! Tuli mamma taas kun kotiin. Mä en Janni ja ihan juuri Janni tulee tähän meidän pihaan. Niin me sovitaan ylläskeissä. Mä lähes Ylläkselle. Ja ihan lomalle. Ja se on ihan huippukivaa. Joten... Janni tulee ihan just tähän ja me aletaan suunnittelemaan reissua Ylläkselle. Me ei ehkä nähdä enää! Ei niin. Älä nyt rupea. En. Rolla pääsee nopeasti. Mulla on vapaata. Jos Ylläs ei onnistu, niin mä tuun rolloon. Ylipäätään mulla on vapaat niin kauan, kunnes mä lähden. Ja siinä kyllä maksaa vaan parikymppiä junalipu. Niin me mennään Rovaniemelle. Tchuu tchuu! Mut hei kato! Nyt sä liit yksinäisyyden kolmio. Sä oot yksi Turus. Mä oon siellä jossain muualla ja en mä rollas. On nyt ikään tilattu pizzaa. Ei. Mä en vielä loput tavarat. Viimein Tuulille saavuttu. Ja mä ajattelin päättää tää valmistelulukin tähän pakkaan vielä uudestaan repun. Mä oon pakattu jo. Ja näin edespäin. Nähdään seuraavassa vlogissa, joka on Pori Deepi vlogi. Nähdäänpä siellä sitten. Joten moikataan, kun palataan. Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.